nyt on niinku lauantai-iltapäivä. Me ajateltiin, että lähdetään pyörähtää tuolla ihan autolla ajella. Ja siellä pitäisi tänään olla Mäntsälän puolella jonkinnäköinen autotapahtuma. Käydään katsoa vähän, että minkälainen meininki siellä on. Ja odotellaan tossa hetki Inkaa ja lähdetään käymään. Venkku menee tosiaan porukoille ja sit me lähdetään Inkakaan sitten pyörähtää. Herrasmiehet laittaa aina oven kiinni ja avaa oven aina naisella. Oikeesti mä oon tehnyt ton vaan tasa 2 kertaa. No niin, nyt ois Venkku heitetty porukoille ja käydään Inkakaan kaupakautta ja lähdetään tonne Mäntsälään päin. Siellä oli vissiin aika hyvin jengiä, Miksu laittaa tosta kuvaa äsken. Niin käydään kurkkaan minkälainen meininki. Anteeksi nyt, mut mä oon menossa syömään. Mä oon menossa syömään. Oliks sulla nälkä? Lopeta. Halusitko mäkin autokaistalla? Mä haluaisin mennä autokaistalla. Niin, haluatko mennä autokaistalla? Mä haluan. No niin, mennään autokaistalla. Se mennään. Sitten tuplajuusta. Kiitos. No niin, saavuttiin tänne paikan päälle ja täällä kyllä aika hyvin kalustoa. Siellä on ihan aitio paikalla. Miksu BB. Aikaisemmin olette varmaan huomannut tän. Käydään morjestaan Miksu. Täällä on vissiin joku Ylen toimitushomma, jotain juttua tekemässä, en tiedä. Ei täällä tosiaan mitään ihmeellistä ole oikein ollut. Täällä on jengiä vaan parkissa ja puolet huudattaa autoa, ja tää lähtee letkas vissiin vetämään jotain ajoa tonne. Tsekattaa mitä ilta tuo tullessaan. Jokunen matka tuossa ajeltiin ja tultiin nyt tähän Sipoonlahden nesteelle ja täällä on nyt jengi. Tänne koko ajan tulee lisää porukkaa. Vittu vieläkin tulee auto. Eksyttiin rusalla poikkea ja lähdetään kohta puoli himaa päin ja joo. Semmonen ilta nyt oli takana ja tosiaan tuolla oli nyt jotain Ylen toimittajia vissiin, jotka otti jotain juttua johonkin ja sen takia päädyttiin katsomaan vähän menoa. Nyt tultiin tosiaan himaan ja kohta mennään ihan nukkumaan ja huomenna uusi päivä ja huomenna sunnuntai, vapaa päivä tiedossa. Käydään siinä aamupäivällä sitten hakemaan benkkuporukoilta ja ehkä mennään Hoploppiin, koska huomenna on vielä mahdollisuus siihen. Meillä on vielä yksi lippu benkulle ja ollaan luvattu benkulle, niin mennään käymään. Sellaista. Öitä. Käytiin hakea sitten benkku tosiaan porukoilta ja tultiin nyt Hoplopin puolelle. Nyt benkku tossa, benkku vetelee. Benkku moikkaa! Toi ihan sammuu tosta, kun menee kynnykseen yli, mut benkku vetää tosta sivulta. Saa ajaa pidempään. Nyt se menee väärään suuntaan. Nyt se sammuu varmaan. No niin, nyt se sammahti. Ai saa!
Sit tosta pitää kääntää. Tästä. Siit pitää kääntää. Niin, hyvä. Just näin. Just näin. Semmonen hoplop-reissu takana ja nyt saavuttiin just himaa ja sit loppuilta vielä tehdään saunaa ja tilattiin äsken ruokaa himaa. Sitten olisi huomenna taas työpäivä. Pääsen aamulla tekee autoa, niin tsekataan mitä tehdään sitä auton parissa. Juu. No niin. No niin, nyt me tuli aamulla tosiaan vääntää autoa ja eilen kun käytiin kaupassa ja haettiin 6 purkkia vähän mastonia ja veikatkaa vaan mitä tällä tehdään. Eli chaserin kimppuun hypätään ja otetaan siitä kattoverhoilu irti, A ja B pilarimuovit eli paneelit ja aurinkolipat ja ne otetaan irti ja vedetään mustaksi. Se on niinku tuolla sisustan puolella niinku ainoat tommoset harmaat osat ja haetaan sinne sitä tummaa luukkiin. Mulla on nää C-pilarin muovit nyt irti siitä aikaisemmin kun tuli otettu, niin ne on tossa, ne saa väriä päälle. Kattoverhoilu otetaan sitten irti kun on nää kaikki muut hilppeet otettu. Annetaan vähän valoa tohon niin näette. Eli harmaata on noista pilareista ylöspäin. Muuten on tumma sisusta, mutta noi kaikki saa väriä päällä. No niin, nyt mulla on napattu kaikki irti. Mulla on niinku kaikki pilarimuovit irti, sit mulla on nää kauhukahvat irti, on noin aurinkolipat ja kaikki valot ja taustapeili. Tuossa on noita osia, mitkä sitten kans maalataan mustaksi. Kaikki harmaa vedetään mustaksi. Nyt seuraavaksi sit vaan käytännössä otan vähän tosta tiivisteitä raotan ja otan no kattoverhoilun tosta ulos. Tosta vähän tiivistettä pois, niin sieltä jo vähän tipahtaa. Toivotaan, että toi koko pala lähtis tosta suht iisisti. Mahtuis tulee ulos. Verraton Markin tuosta pois, sen mä huuhtelin tässä äsken, niin sen tuosta pois tonne hallipuolelle kuivumaan hetkeksi ja sitten rupeen maalaamaan nää. Laitan tuosta ton pakokaasuimurin vielä tohon imeämään viereen, niin ei jää haisee tää. Kello tällä hetkellä 4:59. Ehtii hyvin sit tuo haju vaihtuu ja laitan tuolta myymäläpuolelta kans imurit päälle. Eli silloin kun kollegat tulee töihin, niin ei tarvi heti tuossa aamulla olla hullus maalihajussa. Spreillä vaan päälle ja sit mulla on harja, millä harjalla sitten sitä pintaa niin sanotusti avataan. Eli mulla on nyt tämmönen kuurausharja vaan, niin katsotaan kun sumutetaan ja samalla sitten kun ruvetaan harjaamaan, niin miten se pinta sitten muodostuu siitä. Koitan nyt samalla vähän näyttää. Tämähän imee siis tosi paljon tää kangas väriä, eli joutuu pari kertaa tekee. Mut vedetään tietsä väri päälle, tai sumutetaan siis tohon. Sit tosiaan harjalla vedetään pintaa tosta. Niin saadaan se hyvin tonne sitten kunnolla, muuten se jää siis vähän niinku siihen päälle. Tälleen joutuu käymään to läpi sitten. Siitä se sitten rupeaa hahmottumaan. Vedetään tolle eka kerros ja sitten uudestaan ja niin kauan kun se on hyvä tasainen pinta. Siinä olisi niinku eka kerros vedetty ja harjalla käyty läpi toi pinta. Seuraavaksi mä vedän sitten taas uudestaan ja mut siinä on ensimmäisen kerroksen jälkeen näkee vähän, että minkälainen se on. Kierros numero 2 on nyt vedetty ja kyllä tässä nyt useamman kerroksen joutuu vetämään, mutta pikkuhiljaa sit hyvä kyllä tulee. Vielä se on tosi laikukas kangas vaan imee niin paljon sitä väriä ja tossa sitten kun joutuu harjaa ja näin ei ole vielä täysin tasainen toi pinta, mutta siihen tulee vielä useampi kerros päälle. Tähän on nyt uponnut se 1,5 purkkiä maaliin, mulla on tosiaan 6 purkkiä yhteensä. Katsotaan paljon tuo kattoverhoilu menee ja mulla on niitä muitakin hilppeitä vielä.
No niin, siinä olisi nyt kolmas kerros vedetty päälle maaliin ja siinä on vertailukohteena toi A-pilarin muovi, tai siis toi paneeli. Siitä näkee paljon, siinä on tällä hetkellä muutosta. Kuten siellä näkyy, harmaata näkyy vielä, niin vedetään vielä lisää kerroksia niin kauan, kunnes se on niinku musta. Vedin siihen vielä kerroksen maaliin ja siinä vähän huomaa, että se on joista kohti laikukkaampi, mutta se on tosta kankaasta käytännössä, mitä se on niinku auki vedetty, varmaan se harjausvaihe siihen vaikuttaa. Mutta nyt kun se on suoraan valoa vasten, mutta sit kun se on tuossa yläpuolella autossa, niin ei sitä oikeastaan kyllä mitään huomaa. Että se on valoa vasten, kun katsoo, niin saattaa huomata sitä pientä eroa. No niin, uusi päivä tosiaan. Kyllä siinä tota pientä tuommoista laikkua huomaa, mutta se ei haittaa. Tostakin tulee nyt suoraan valoa tuohon ja laitetaan se nyt tonne autoon kiinni ja kurkataan sit miltä näyttää. No niin, katsotaan, mulla on kattoverhoilu laitettu nyt paikalleen. Ja sit nää pilareiden paneelit. Ja en tiedä näettekö tästä mitään, kun on niin pimeät, mut kyllä se on vaan niin paljon parempi. Ja tähän tosiaan alle 50 euroa menee, että saa tehty tän. Eli pelkkää mastonia ja harja, niin sillä saa tän aikaiseksi. Eli nää oli kaikki harmaat aikaisemmin. Ne on nyt maalattu mustaksi. Otetaan vähän valoa tänne. Tuolta takaa paneelit vedetty mustaksi. Kyllä se on vaan niin paljon paremman näköinen kuin koko tumma sisusta. Ja sitten on violetit penkit, ne tykkään. Ei näy minkään näköistä niin sanotusti laikkua, kun näin katsoo. Mutta totta kai kun valolla katsoo, niin sit huomaa vähän että joistain kohti on vaaleampi. Tosi tyytyväinen on ja tosi hyvän näköinen mun mielestä siihen nähden, mitä se tuossa aikaisemmin oli. Laittakaa ihmeessä kommenttia, että mitä piditte. Voitte myös jakaa omia kokemuksia, jos olette tehnyt vastaavanlaisesti. Tai sitten olette vaan kankaalla tehnyt. Itse kyllä tosiaan tykkään, että on tumma sisusta. Se on vaan niin paljon makeampi kuin harmaa. Chaseriskin on pilareista alaspäin niin kuin tumma sisusta ja harmaa ylöspäin. Niin kyllä se tuo vaan ilmettä enemmän, kun se on kokonaan niin kuin musta. En mä tiedä, korostaa jollain tavalla sitten myös näitä violetteja penkkejä. Mut joo, mulla meni tosiaan semmoista 35 euroa, 6 purkkiä meni. Miksu tosiaan oli vetänyt kans Mastonilla ja sitten sen mukaan mä menin kans. Silloin oli mennyt 6 purkkiä, eli tää BBI ja tää kenellä on oranssi BB näkyy videollakin. Sen mukaan menin ja semmoista 35 euroa meni koko keissiin. Ei mulla oikeastaan muuta, tää video rupee nyt ole pulkassa. Nähdään taas viikon päästä lauantaina. Kiitos kun katsoit videon. Ja se on tältä erää. Morjes!